Oppitunti 1. Matkan suunnittelu. Jos aiomme aloittaa tämän matkan suunnittelun, meidän on mielestäni ensin päätettävä päivämäärä. Täysin. On tärkeää valita päivämäärät, jotka sopivat meille molemmille ja mahdollistavat asianmukaiset järjestelyt. Kyllä, ja meidän tulee ottaa huomioon myös määränpäämme sääolosuhteet. Se on hyvä pointti. Emme haluaisi joutua myrskyn tai äärimmäisen kuumuuden keskelle. Täsmälleen. Kun päivämäärät on sovittu, voimme tutkia majoitusta ja toimintaa. Olen innoissani tutustuessani vaihtoehtoihimme. On niin paljon harkittavaa. Kyllä, ja meidän pitäisi myös tarkistaa mahdolliset paikalliset tapahtumat oleskelumme aikana. Hieno idea. Paikallisiin juhliin osallistuminen voi todella parantaa kokemustamme. Tehdään luettelo mahdollisista päivämääristä ja aloitetaan sen rajaaminen. Oppitunti 2. Englannin kielen arviointi. Englanti sanoi, että oli hyvä jatkaa projektia, se on mahtava kuulla. Kyllä, olin helpottunut saadessani myönteisen vastauksen. Liittyykö siihen jotain ehtoja? Ei oikeastaan. He halusivat vain varmistaa, että täytämme kaikki tarvittavat vaatimukset. Se on hyvä. Se tarkoittaa, että olemme oikealla tiellä ja voimme edetä ilman suurempia huolia. Täysin. Mielestäni tämä on meille loistava tilaisuus näyttää kykymme. Kyllä, ja olen innoissani nähdessäni, kuinka kova työmme lopulta tunnustetaan. Jatketaan tätä vauhtia ja keskitytään tekemään parhaamme. Olen samaa mieltä. Selkeällä viestinnällä ja omistautumisella voimme saavuttaa tavoitteemme. Tästä eteenpäin onnistunut projekti. Oppitunti 3. Stressin hallinta. Pystyn samaistumaan joskus ylikuormituksen tunteeseen, se voi olla melko haastavaa. Oletko kokeillut mitään tekniikoita sen hallitsemiseksi? Etsin aina tehokkaita strategioita. Kyllä, olen huomannut, että mindfulness- ja syvähengitysharjoitukset voivat todella auttaa. Se kuulostaa hyödylliseltä. On hämmästyttävää, kuinka muutama minuutti voi saada aikaan tällaisen eron. Täysin. Yritän myös pitää säännöllisiä taukoja selkeyttääkseni mieltäni, kun tunnen itseni stressaantuneeksi. Se on hieno lähestymistapa. Hetkeksi poistuminen voi usein tarjota tuoreen näkökulman. Kyllä, ja fyysinen aktiivisuus myös auttaa. Kävelylle lähteminen voi todella kohottaa mieltäni. Olen samaa mieltä. Ulkoileminen ja liikkuminen voi tehdä ihmeitä mielentilalle. Jaetaan suosikkitekniikoitamme ja tuetaan toisiamme stressin hallinnassa. Oppitunti 4. Kulujen hallinta. Budjetoinnin yhteydessä mietin usein, millaisia kuluja seurata tarkasti. Kyllä, kuten millaiset kulut ovat mielestäsi tärkeimpiä, kuten ulkona syöminen tai tarpeettomien tavaroiden ostaminen. Täsmälleen. Ulkona syöminen voi kasvaa nopeasti, varsinkin jos siitä tulee yleinen tapa. Täysin. On helppo kuluttaa liikaa, kun syöt ulkona ilman selkeää suunnitelmaa. Siksi yritän rajoittaa ravintolakäyntejäni ja keskittyä useammin ruoanlaittoon kotona. Se on fiksu strategia. Kotona ruoanlaitto voi olla terveellisempää ja säästää rahaa pitkällä aikavälillä. Kyllä, mutta mielestäni on myös tärkeää hemmotella itseäsi silloin tällöin. Tasapaino on avainasemassa.
Olen täysin samaa mieltä. On ratkaisevan tärkeää löytää tasapaino elämästä nauttimisen ja taloudellisen vastuun välillä. Jatketaan vinkkien jakamista kulujen tehokkaaseen hallintaan. Oppitunti 5. Turvavyön turvallisuus. Mikä hätänä, upseeri? En uskonut tekeväni mitään väärin. Rouva, et kiinnittänyt turvavyötäsi, mikä on vakava turvallisuusrikkomus. Voi, olen niin pahoillani. Unohdin varmaan kiireessä nousta autoon. On tärkeää kiinnittää aina kiinni, sillä se voi pelastaa henkesi onnettomuudessa. Olet aivan oikeassa. Ymmärrän nyt turvavyön käytön merkityksen. Hyvä. Se on yksinkertainen toimenpide, jolla on suuri merkitys turvallisuutesi varmistamisessa. Varmistan, että tästä lähtien tarkistan turvavyöni uudelleen. Se on viisas päätös. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla ajon aikana. Kiitos muistutuksesta, arvostan sitoutumistasi kaikkien turvaan. Oppitunti 6. Pysy aktiivisena. Hei, miten olet pysynyt aktiivisena viime aikoina? Hei. Suurin osa tiloista on kiinni, joten olen ollut luova harjoitteluni kotona. Se on hienoa kuulla. Minusta kehonpainoharjoitukset ja verkkotunnit voivat olla todella tehokkaita. Täysin. Olen myös käynyt pitkillä kävelylenkeillä naapurustossa pysyäkseni aktiivisena. Se kuulostaa virkistävältä. Raitis ilma ja liike voivat tehdä mielialaasi ihmeitä. Kyllä, se on mukava tapa tyhjentää mieleni ja treenata samalla. Olen tehnyt samaa. Se pitää minut motivoituneena ja auttaa minua tuntemaan yhteyden ulkoilmaan. Täsmälleen. Suunnitellaan pian treeni yhdessä, siitä tulee hauskaa. Haluaisin sen. Ystävän kanssa on aina mukavampaa treenata. Oppitunti 7. Matkapäätökset. Mitä sitten ehdotat? Pitäisikö minun viettää enemmän aikaa harvemmissa maissa, jotta voisin todella nauttia kulttuurista? Kuulostaa fiksulta idealta. Uppoutuminen muutamaan paikkaan voi johtaa rikkaampiin kokemuksiin. Täsmälleen. Sen sijaan, että kiirehtisin läpi useita kohteita, haluan todella arvostaa sitä, missä olen. Kyllä, ja viettämällä enemmän aikaa yhdessä maassa voit olla paremmin yhteydessä paikallisiin. Se on totta. Haluaisin oppia heidän tapojaan ja ehkä jopa oppia kieltä. Täysin. Kulttuuriin osallistuminen voi tehdä matkoistasi paljon merkityksellisempiä. Tutkitaan, mitkä maat olisivat ihanteellisia tällaiseen mukaansa tempaavaan kokemukseen. Hienoa. Olen innoissani voidessani löytää yhdessä mahdollisuudet. Minä myös. Tästä tulee upea seikkailu. Oppitunti 8. Visan käsittely. Kuinka kauan viisumin käsittely kestää? Se kestää yleensä noin 30 minuuttia, mutta se voi vaihdella toimiston työmäärän mukaan. Tuossa on järkeä. Uskon, että kiireiset ajat voivat johtaa pitkiin odotuksiin. Täysin. On aina hyvä idea saapua ajoissa, jos viivästyksiä tulee. Kyllä, en haluaisi jättää väliin tärkeää tapaamista hitaan käsittelyn takia.
Täsmälleen. Valmistautuminen voi auttaa vähentämään stressiä hakuprosessin aikana. Varmistan, että kerään kaikki asiakirjani etukäteen ongelmien välttämiseksi. Se on fiksu liike. Kun kaikki on valmis, prosessi voi sujua paljon sujuvammin. Arvostan neuvoja, on aina parempi olla yli kuin alivalmistautunut. Oppitunti 9. Huolien käsitteleminen. Meidän pitäisi olla valmiita käsittelemään kaikki huolenaiheet tai vastalauseet, joita heillä voi olla ehdotuksemme suhteen. Kyllä, kysymysten ennakoiminen voi auttaa meitä esittämään tapauksemme varmemmin. Täsmälleen. Heidän näkökulmansa ymmärtäminen antaa meille mahdollisuuden räätälöidä vastauksemme tehokkaasti. Ja valmistautuminen osoittaa, että kunnioitamme heidän mielipiteitään ja suhtaudumme tosissaan projektiimme. Täysin. On tärkeää luoda avoin dialogi, jossa he tuntevat olonsa mukavaksi jakaa ajatuksiaan. Kyllä, uskon, että näin toimimalla voimme edistää luottamusta ja yhteistyötä. Pohditaanpa joitain mahdollisia huolenaiheita, joita ne saattavat herättää, ja kuinka voimme torjua niitä. Se kuulostaa hienolta suunnitelmalta, ennakoiva lähestymistapa vahvistaa asemaamme. Olen iloinen, että olemme samalla sivulla, se on ehdotuksemme onnistumisen kannalta ratkaisevaa. Oppitunti 10. Tupakointisäännöt. On huolestuttavaa ajatella tupakoinnin vaaroja, se todella vaikuttaa niin monen elämään negatiivisesti. Olen täysin samaa mieltä. Tupakointi tulisi kieltää julkisilla paikoilla myös tupakoimattomien suojelemiseksi. Täsmälleen. Tupakointi aiheuttaa vakavia terveysriskejä niille, jotka eivät edes tupakoi. Kyllä, ja monet ihmiset eivät ole tietoisia tupakoinnin pitkäaikaisista vaikutuksista terveyteen. Uskon, että tietoisuuden lisääminen on välttämätöntä, koulutus voi johtaa parempiin valintoihin. Ehdottomasti. Vaikka jotkut saattavat vastustaa näitä muutoksia, savuttoman ympäristön edut ovat kiistattomat. Lopulta haluaisin nähdä maailman, jossa tupakointi ei ole enää yleinen käytäntö. Se olisi merkittävä saavutus kansanterveyden kannalta. Täysin. Kyse on terveemmän tulevaisuuden luomisesta kaikille. Oppitunti 11. Kuljetusvaihtoehdot. Kyllä, kaupungissa on saatavilla taksi- ja kyytipalveluita, kuten Uber. Ne ovat usein kätevämpiä kuin julkinen liikenne, etenkin myöhäisillan retkillä. Täsmälleen. Minusta kyydin jakaminen voi säästää aikaa ja tarjota mukavamman kokemuksen. Lisäksi voit helposti jakaa hinnan ystävien kanssa, mikä tekee siitä edullisen. Se on hieno pointti. On hienoa, että on vaihtoehtoja, jotka sopivat erilaisiin tarpeisiin ja budjetteihin. Kyllä, ja kyydin varaamisen lisämukavuus sovelluksen kautta on erittäin hyödyllistä. Täysin. Se tekee liikkumisesta paljon helpompaa, varsinkin tuntemattomilla alueilla. Olen samaa mieltä. Mielestäni nämä palvelut ovat muuttaneet tapaamme navigoida kaupungeissa. Varmasti. Olen iloinen, että meillä on nämä vaihtoehdot käytettävissämme. Oppitunti 12. Huonekaluostokset. Hei, olen etsinyt edullisia huonekaluja. Onko sinulla ollut tuuria viime aikoina? Kyllä, löysin itse asiassa muutamia loistavia tarjouksia paikallisesta säästökaupasta, sinun pitäisi tarkistaa se. Tuo kuulostaa lupaavalta.
Säästökaupoissa on usein ainutlaatuisia kappaleita paljon halvemmalla. Täsmälleen. Lisäksi on hauskaa metsästää piilotettuja helmiä, jotka voivat lisätä luonnetta kotiisi. Rakastan ajatusta löytää jotain ainutlaatuista, mitä kaikilla muilla ei ole. Kyllä, ja se on myös kestävä valinta, koska käytät tuotteita uudelleen sen sijaan, että ostaisit uusia. Se on hieno pointti. Teen ehdottomasti matkan sinne tänä viikonloppuna. Uskon, että tulet iloisesti yllättymään siitä, mitä löydät. Odotan sitä innolla. Katsotaan, löydämmekö yhdessä jotain. Oppitunti 13. Korujen ostaminen. Olen viime aikoina ajatellut kulta- ja hopeakoruja, se on niin klassinen valinta. Kyllä, ja kauppakeskuksessa on ihana kampaaja, joka myy myös kauniita koruja. Todella. Se on upea yhdistelmä, voit leikata hiukset ja ostaa asusteita samanaikaisesti. Täsmälleen. Heillä on upea valikoima, ja hinnat ovat myös kohtuulliset. Pidän ajatuksesta tukea paikallisia yrityksiä ja löytää ainutlaatuisia esineitä. Täysin. Lisäksi korut voivat todella kohottaa mitä tahansa asua ja tehdä siitä erityisen. Olen samaa mieltä. Taidan käydä seuraavan hiusten leikkaukseni jälkeen katsomassa heidän kokoelmaansa. Et tule katumaan sitä. On aina mukavaa hemmotella itseään jollain kauniilla. Olen innoissani nähdessäni, mitä heillä on. On aina hauskaa löytää uusia tarvikkeita. Oppitunti 14. Kadonneet matkatavarat. Ikävä kuulla, että matkatavarasi ovat kadonneet. Sen täytyy olla niin turhauttavaa. Kyllä, se todella on. Voitko kuvailla matkatavaroitasi, jotta voimme auttaa jäljittämään sen? Varma. Se on tummansininen matkalaukku, jonka kahvaan on kiinnitetty kirkkaan keltainen etiketti. Se on hyödyllinen yksityiskohta. Oliko sinulla ainutlaatuisia tarroja tai merkintöjä siinä? Kyllä, minulla on pari matkatarraa paikoista, joissa olen käynyt, jotka saattavat auttaa tunnistamaan sen. Hienoa. Nämä tiedot voivat helpottaa henkilökunnan löytämistä laukkusi. Toivottavasti he löytävät sen pian. Minulla on sisällä tärkeitä esineitä. Olen varma, että he tekevät parhaansa saadakseen sen sinulle nopeasti takaisin. Kiitos tuestanne, se todella auttaa tässä stressaavassa tilanteessa. Oppitunti 15. Puutarhaunet. Minusta olisi uskomatonta saada tuoreita tuotteita omasta puutarhastani. Kuulostaa niin palkitsevalta kokemukselta. Oman ruoan kasvattaminen voi olla erittäin antoisaa. Täysin. Rakastan ajatusta siitä, että tiedän tarkalleen, mistä ruokani tulee. Kyllä, ja se on loistava tapa varmistaa, että kaikki on orgaanista ja tuoretta. Olen tutkinut, mistä vihanneksista ja yrteistä olisi parasta aloittaa. Se on fiksua. Jotkut helposti kasvatettavat vaihtoehdot ovat tomaatit, paprikat ja basilika. En malta odottaa, että pääsen istuttamaan. Omia aineksia olisi kiva käyttää ruoanlaitossa. Varmasti. Lisäksi puutarhanhoito voi olla rentouttava harrastus, joka yhdistää sinut luontoon. Olen samaa mieltä. Se on upea tapa viettää aikaa ulkona samalla kun olet tuottava. Oppitunti 16. Luova kirjoittaminen. Olen kuullut, että hän ajatteli tarinoita öisin,
Se kuulostaa loistavalta tavalta herättää luovuutta. Kyllä, hän kirjoitti ne muistiin ja vangitsi ideansa ennen kuin ne katosivat. On mielenkiintoista, kuinka inspiraatio voi iskeä milloin tahansa, varsinkin yön hiljaisuudessa. Täysin. 18-vuotiaana hän alkoi myydä runoja, mikä on varsin vaikuttavaa. Se osoittaa paljon lahjakkuutta ja päättäväisyyttä jakaa työnsä muiden kanssa. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka kirjoittaminen voi olla sekä henkilökohtainen kanava että tapa olla yhteydessä ihmisiin. Ihailen hänen sitoutumistaan taitoonsa, vaatii rohkeutta tehdä työtäsi. Ehdottomasti. Jokainen hänen jakamansa teos on osa hänen tarinaansa ja kokemustaan. Haluaisin kuulla hänen runojaan, lyön vetoa, että ne ovat kauniita. Oppitunti 17. Makeat herkut. Joskus ostan myös jäätelöä tai jogurttia, kun olen lopettanut lihaosaston. Se kuulostaa herkulliselta höyrykulta palkita itsesi ostosten jälkeen. Täysin. Se on mukava tapa viilentyä, varsinkin kuumalla säällä. Kyllä, ja on niin monia makuja, joista valita. Se tekee siitä hauskaa. Rakastan kokeilla uusia yhdistelmiä, varsinkin kun niissä on sesongin makuja. Se on hieno idea. Se pitää asiat jännittävänä ja tekee jokaisesta matkasta ainutlaatuisen. Lisäksi se on mukava tapa tasapainottaa terveellisiä valintoja makean hemmottelun kanssa. Täsmälleen. Kyse on elämästä nauttimisesta samalla kun tehdään tietoisia valintoja. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella ostosmatka yhdessä. Haluaisin jakaa kanssasi jäätelöä sen jälkeen. Oppitunti 18. Hämmentävä ilo. Pitäisikö minun heittää pois kaikki mitä en tarvitse? Kyllä, mutta pidä se, mikä tuo sinulle iloa. Se on tärkein osa järjettömyyttä. Olen täysin samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka paljon sellaista tavaraa kertyy ajan mittaan, mikä ei enää palvele meitä. Täsmälleen. Kun tyhjennät tarpeettoman, luot tilaa asioille, joilla on todella merkitystä. Minun on kuitenkin usein vaikea luopua tietyistä esineistä, vaikka ne eivät enää tuo minulle onnea. Se on ymmärrettävää, joskus noihin asioihin liittyy muistoja. Kyllä, se on kuin päästäisi irti palasta menneisyyttäsi, mikä voi olla vaikeaa. Mutta ajattele sitä näin. Pitämällä vain sitä, mitä rakastat, voit parantaa elintilaasi ja mielialaasi. Olet oikeassa. Keskityn siihen, mikä tuo lisäarvoa elämääni, ja annan loput mennä. Oppitunti 19. Matkasuunnitelmat. Voin kuvitella, minne olet menossa tälle matkalle, kuulostaa jännittävältä. Lähden vuoristossa sijaitsevaan haaratoimistoomme muutaman päivän koulutukseen. Se on hienoa. Maisemanvaihto voi olla virkistävää, varsinkin kauniilla paikalla. Täysin. Odotan innolla sekä koulutusta että mahdollisuutta tutustua alueeseen hieman. Se kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä työtä ja seikkailua. Kyllä, ja olen kuullut, että näkymät siellä ovat henkeä salpaavat, mikä lisää kokemusta. Muista ottaa kuvia. Haluaisin nähdä, miltä se näyttää. Ehdottomasti. Jaan suosikkini kanssasi, kun olen palannut. En malta odottaa kuulevani matkastasi ja kaikesta mielenkiintoisesta oppimastasi. Oppitunti 20. Kadonneiden tuotteiden päivitys. Kyllä,
Muutaman päivän kuluttua he soittivat ja ilmoittivat löytäneensä sen. Se on niin helpotus. On aina stressaavaa, kun jotain tärkeää puuttuu. Täysin. Olin huolissani, etten koskaan näe sitä enää, mutta onneksi he löysivät sen. Olen iloinen, että se onnistui. Mitä he sanoivat siitä, kuinka se katosi? He mainitsivat, että se oli väärässä paikassa eri osastolla, mikä oli hieman yllättävää. Näin voi tapahtua varsinkin kiireisissä paikoissa. Olen iloinen, että sait sen takaisin. Minä myös. Muutama päivä oli stressaavaa, mutta opin olemaan varovaisempi tavaroideni kanssa. Se on hyvä takeaway. Joskus tarvitsemme sellaisia kokemuksia muistuttamaan meitä. Täysin. Aion ehdottomasti ryhtyä lisävarotoimiin jatkossa. Oppitunti 20. Festivaalin hauskaa. Klovnit, tanssijat ja muusikot todella tuovat eloa festivaaleille, eikö niin? Kyllä. Heidän energiansa on tarttuvaa ja tuo niin paljon iloa juhliin. Ja siellä voi olla myös muita kilpailuja, kuten kykyohjelmia tai pelejä lapsille. Täsmälleen. Se on loistava tapa ottaa yhteisö mukaan ja saada kaikki tuntemaan olevansa mukana. Rakastan sitä, kuinka festivaalit voivat esitellä paikallista lahjakkuutta ja kulttuuria näiden esitysten kautta. Täysin. Se on kaunis tapa juhlia luovuutta ja tuoda ihmiset yhteen. Lisäksi eloisat puvut ja koristeet saavat kaiken tuntumaan niin juhlavalta. Kyllä. Jokainen elementti luo eloisan ilmapiirin, josta jokainen voi nauttia. En malta odottaa seuraavaa festivaalia, se on aina vuoden kohokohta. Oppitunti 22. Perheen tuki. Hän on vienyt veljeni kalastamaan, mikä on heille mahtava kokemus. Se kuulostaa upealta. Kalastus voi todella yhdistää ihmisiä ja luoda kestäviä muistoja. Kyllä, ja hän myös vie minut areenalle luistelemaan, mikä on aina mahtavaa. Kuinka hauskaa! Luistelu on niin iloista toimintaa, ja se sopii myös taitojen kehittämiseen. Täysin. Lisäksi hän auttaa siskoani kirjoittamaan esseitä, mikä osoittaa, että hän tukee kaikkialla. Se on upeaa. Se, että joku voi nojata tutkijoihin, voi todella lisätä luottamusta. On hienoa nähdä, kuinka hän edistää meidän jokaisen etuja ja tarpeita. Kyllä, tuollaisella tuella on valtava ero perheen dynamiikkaan. Olen onnekas, että elämässämme on hänen kaltaisensa, joka välittää niin paljon. Oppitunti 23. Projektin onnistuminen. Miten kokonaisprojekti lopulta meni? Siitä tuli parempi kuin odotin, ja olen todella ylpeä tuloksesta. Se on mahtavaa kuulla. Mikä mielestäsi vaikutti sen menestykseen? Uskon, että tiimityöllä ja yhteistyöllä on ollut suuri merkitys tavoitteidemme saavuttamisessa. Täysin. Kun kaikki työskentelevät yhdessä, se johtaa usein suuriin tuloksiin. Kyllä, ja selkeä viestintä koko prosessin ajan auttoi meitä pysymään raiteilla. Voin kuvitella. On aina palkitsevaa nähdä kovan työn tuottavan niin positiivisesti. Ehdottomasti. Olen oppinut tästä kokemuksesta paljon, jota voin soveltaa tuleviin projekteihin. Se on paras osa,
jokainen projekti on mahdollisuus kasvaa ja kehittyä. Oppitunti 24. Reittiohjeiden etsiminen. Mistä tiedän, kumman ottaa, kun katson bussiaikataulua? Sinun on löydettävä kohde bussireittien vieressä, se on oppaasi. Voi, näen. Joten jos menen kaupungin keskustaan, minun pitäisi etsiä sitä tiettyä reittiä. Täsmälleen. Jokainen bussinumero vastaa eri paikkaa, joten on tärkeää tarkistaa se huolellisesti. Tuossa on järkeä. Arvostan apuasi. Joukkoliikenteessä liikkuminen voi olla hämmentävää. Ei hätää. Muista tarkistaa myös ajat, ne voivat vaihdella pitkin päivää. Hieno vinkki. Varmistan, että suunnittelen etukäteen, jotta vältytään pitkiltä odotuksilta asemalla. Kyllä, pieni valmistautuminen auttaa tekemään matkustamisesta sujuvampaa. Tunnen itseni varmemmin bussin ottamisesta nyt. Kiitos opastuksesta. Oppitunti 25. Matkavalinnat. Minulla on myös skootteri, jolla matkustan kaupungissa. Se on niin kätevä. Se on mahtavaa. Skootterit ovat hauska ja tehokas tapa liikkua. Kyllä, ja tein kerran helikopterimatkan, mikä oli täysin erilainen kokemus. Vau, kuulostaa innostavalta. Miltä tuntui nähdä kaikki taivaalta? Se oli henkeä salpaava. Näkymät olivat uskomattomat, ja se antoi minulle uuden näkökulman maisemaan. Voin vain kuvitella. Lentomatkailu antaa sinun todella arvostaa maailman kauneutta ylhäältä. Täsmälleen. Haluaisin lähteä jonain päivänä uudelle helikopterimatkalle, se oli niin jännitystä. Se olisi hämmästyttävää. Pidetään silmällä mahdollisuuksia tehdä se uudelleen. Ehdottomasti. On aina hienoa lisätä seikkailua matkoihimme. Oppitunti 26. Seikkailu odottaa. Tästä matkasta tulee seikkailu, voin jo kertoa. Täysin. Matkailu on aina täynnä yllätyksiä ja uusia kokemuksia. Kyllä, rakastan jännitystä, kun en tiedä mitä odottaa. Se tekee jokaisesta matkasta ainutlaatuisen ja ikimuistoisen. Olen samaa mieltä. Olipa kyseessä uuden ruoan kokeilu tai uusien ihmisten tapaaminen, aina löytyy jotain löydettävää. Täsmälleen. Jokaisella paikalla on oma viehätyksensä ja tarinansa kerrottavana. Odotan todella innolla uusia muistoja tältä matkalta. Minä myös. Tartutaan seikkailuun ja katsotaan, minne se meidät vie. Kyllä, täällä on uusia kokemuksia ja unohtumattomia hetkiä. Oppitunti 27. Erojen hyväksyminen. Mutta entä jos ihmiset eivät ole samaa mieltä kanssani tästä aiheesta? Kaikilla on erilaisia mielipiteitä, ja se on täysin normaalia. Se on osa ihmisenä olemista. Kyllä, ymmärrän sen, mutta voi olla haastavaa selveytyä eroista. Täysin. On tärkeää kuunnella ja kunnioittaa muiden näkemyksiä, vaikka et jaa niitä. Olen samaa mieltä. Terveisiin keskusteluihin osallistuminen voi johtaa parempaan ymmärrykseen. Täsmälleen. Kyse on yhteisen sävelen löytämisestä samalla kun arvostetaan erilaisia näkökulmia. Uskon, että näiden erojen hyväksyminen voi rikastuttaa keskustelujamme ja kokemuksiamme.
Ehdottomasti. Se tekee elämästä niin mielenkiintoista ja dynaamista. Pidän sen mielessä, kun lähestyn keskustelua tulevaisuudessa. Oppitunti 28. Liikkuminen. Pidän todella liikkumisesta paikasta toiseen, se pitää asiat jännittävänä ja tuoreena. Se kuulostaa upealta. On varmasti hienoa tutustua uusiin alueisiin ja tavata erilaisia ihmisiä. Täysin. Ystäväni asuvat viihtyisässä mökissä järven rannalla, ja heidän luonaan käyminen on aina iloa. Mökki järven rannalla kuulostaa idylliseltä. Voin kuvitella, että näkymien on oltava upeita. Kyllä, se on rauhallinen pakopaikka kaupungista, ja siellä on niin monia ulkoilumahdollisuuksia. Se kuulostaa täydelliseltä rentoutumiseen. Mitä teet yleensä vieraillessasi heidän luonaan? Käymme usein patikoimassa, tai vain istumme veden äärellä ja nautimme luonnon kauneudesta. Niiden hetkien täytyy olla niin virkistäviä, varsinkin sellaisen luonnon kauneuden ympäröimänä. Ehdottomasti. Rakastan sitä tunnetta, että olen irti arjen hälinästä. Oppitunti 29. Perheen ruoanlaitto. Talo tuoksuu hyvältä, se on aina kutsuva, kun aterioita valmistellaan. Tiedän. Autamme äitiä keittiössä, ja se on niin ihana yhdistävä kokemus. Kyllä, minä kuorin vihannekset, kun hän hoitaa ruoanlaiton, se tuntuu tiimityöltä. Täsmälleen. Yhdessä ruoanlaitto ei ainoastaan täytä taloa herkullisilla aromilla, vaan myös luo kestäviä muistoja. Rakastan sitä, kuinka voimme jakaa tarinoita ja naurua ruoanlaiton aikana. Se tekee prosessista todella nautinnollisen, ja sen ansiosta ateriat maistuvat vieläkin paremmalta. Täysin. Ruoan syömisessä on jotain erityistä, jonka luomisessa olemme kaikki auttaneet. Kyllä, se lisää persoonallisuutta, joka tekee jokaisesta ateriasta merkityksellisemmän. En malta odottaa seuraavaa perheen illallista, ne ovat aina viikon kohokohta. Oppitunti 30. Ravintolan löytäminen. Minulla on idea. Etsitään ravintola lähistöltä odotellessamme lentoa. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Toivottavasti lentomme lähtee pian ja voimme nauttia hyvän aterian. Kyllä. Se olisi täydellinen tapa kuluttaa aikaa ja polttoainetta ennen matkaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi paikallisen keittiön kokeileminen on aina jännittävä osa mitä tahansa matkaa. Täsmälleen. Katsotaanpa lähistöltä joitain erittäin arvostettuja paikkoja. Haluan ottaa ajastamme kaiken irti. Hieno idea. Rakastan löytää uusia ravintoloita ja niiden ainutlaatuisia ruokia. Minä myös. Odotan innolla tätä pientä kulinaarista seikkailua ennen kuin nousemme. Muista ottaa kuvia ruuastamme jaettavaksi myöhemmin. Täysin. On hauskaa vangita yhdessä kokemiamme herkullisia hetkiä.